painaa samettiin hosunen ukkalulle. Samettiin hosunen ukkosalun levyynä. La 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 la. HD-kamerina tämmösiä paskoja myyä, vittu! Preeko! Katso! Siinä on preeko nyt! Perkele! Ei pysty enempää! Ei pysty! Hello everybody! I am a superhero. And it's Batman. Perjantai! Tässä on pottu ennen. Tässä on pottu nyt. Ei vittu! Mitä nyt vittu? Mikä solomu siihen tuli, saatana? Vittu! Pele! Oi! Oi! Ai saatana! Ei vittu! No niin vittu, ja sehän on vuosi täynnä. Vuosi täynnä pottukoiroja. Tai itse asiassahan sehän tullut eilen täyttä se vuosi. Tässä ei ole alakuviikosta hirveästi kerennyt kuvailemaan, kun nyt on pitänyt käännytte sitä porukkata sitä ovelta pois. Ovelta pois, kun tuota siellä alkoi osa alkoi tuota, oliko minä muonantaa aamuna kahvia keittämässä, niin minä olin vielä niin uneen pöppöröstä, minä oikein älynytkään, niin tuota minä sitten ihmettelin, kun Bruno nosti hirmu metelin, niin sieltä kuule pojan pian kuule sitä ikkunasta kahto. Se on noussut pyörän pialle seinneen vasta ja se kahteli ikkunasta sisälle ja minä sitten kysyin siltä, että mitä vittua se nyt tuolla. Kysymys oli, että onko tarroja? Mä sitä ei oo tarroja. Minä nyt jäännyttänyt sitä porukkata joka päivä sitä ovelta. Minä pietin tuossa, että niitä tarroja ei sua sitten kuin miitestä vaan, että oventakko ei sua tarroja eikä sua mitään muutakaan. Että siihen on pakkohan siihen on stoppi lyödä, kun osa porukasta ei osaa sitten käyttäytyä, että kurkittaa ikkunoista ja yksi naapurikin oli jonkun jäätänyt pois siitä, kun se oli roskannut parkkipapereita syytänyt siihen pihaan, niin ne alkaa ne naapuritkin vittuuntumaan siihen. Siihen asti se toimis, mutta sitten se johon niin asti se toimii aina tuommoinen, mutta kun siellä on aina sitten osa porukasta, että mutta sitten on eri asia, jos nuo näkyy kylällä, talon ulkopuolella, jossain lenkillä tiellä, niin silloin sua tulee juttu sille ja näin, mutta se on ainut vaan se oven takse tuleminen nyt siihen tullaan loppu nyt. Ja ei sitä mitään tule, jos ei niinku arkisia askareita pysty hoitamaan, että siinä on 15 minuutin väliin joku siinä ovella, niin ei se toimi sille. Ja sitten jos on niin hirveä hinku tulla käymään, niin sitä pitää ilmoittaa etukäteen sitten Facebookissa, potun Facebookissa, sähköpostilla tai jollain muulla. Että sillä voi kansa onnistua, mutta ilmoittamatta niin ei ole asioita kyllä. Mutta ei mitään, kiitos. Mutta iso kiitos kaikille tilloille tästä vuodesta ja kaikesta tuesta ja kommenteista ja näin poispäin. Ja second seasonilla jatketaan. What's gonna happen in second season? Viikonna sii. Oh, meni. What viikonna duu. Jokuhan multa kysyi, että onko minä ikinä nuollut akaan persereikkeen. Onhan minä siihen kittanut joskus vastata, että kyllä minä akkojen persereikiä on nuollut, jos ne on puhtaat. Jotkut akataan halua, että ihan, että persetäkin nuolla ja pillua sillä vuoron perre. Tai sitten jos nussi, niin tai sitten semmosia, ketä haluaa, että nussi, niin kumpaan niin persissä ja pillua. Siitä voi niinku vuoron perään tuikkia aina. Enten tenttejä noin. Vuoron perään.
käätte reiästä reikä. Minä nuolen persereikää, minä nuolen saippualla pestyä persereikää. Minä nuolen persereikää, minä nuolen saippualla. Minä nuolen mansikka saippualla pestyä persereikää. Tchai da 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 da